Har du semester? Jag blev nådad. Just. Sulla on tytär. Joo. Joo, sitten olikin hirveä halo. Yksi oli kuullut sitä ja toinen lukenut tätä. Eeva. Kalle. Mä etin mun tytärtä. Numero ei ole käytössä. Olkaa hyvä. Niin siis sä oot Maria Lindströmin äiti. Joo. Halo? Mä joudun pyytää sua nyt poistumaan hotellista. Anteeksi, mitä? Meidän tulee ottaa huomioon myös muiden asiakkaiden turvallisuus. Niin miksi sä tulitkaan tänne? Etsimään mun tytärtä. Löysitkö sä sen? En. Ja nyt sä lähet. Mä en voi jäädä tänne. Jos sulla on tämmönen mahdollisuus, sä käytät sen mahdollisuuden. Sä et tappanut koko sun perhettä.